No niin, tervetuloa seuraamaan Kajakilla Japanin ryhmän makutestiä. Mistä aloitetaan? Ota joku. Otetaan vaikka tästä tämä. Ensimmäisenä pistää vasta sinne. Ei mitään hajua mikä tämä on. Mutta luultavasti aika kirpeä kokemus tulossa. Otetaan täänkö. Joo, eikä se ihan torreisen näkyvää. Nyt Kiestaa. pussi auki. Syödään heti tossa. Suuhua. Suut makiaksi. Kirpiä. Miten tämä maistuu? Kovelee vaan tuo makuutas. Tää maistuu just tältä. Täältä maistuu. Joo, mun tuomiot ei Sentään. Joo. Okei. Mitä mieltä veli-Matti oli tässä? Jatko kyllä. Joo, ihan 2/5 kajakkia. Kirpeiden karkkien ystävänä jatkoon. Ehdottomasti. Varsinkin silloin, jos haluaa naaman nousun vittuun. Aika tuimaa tavaraa. Joo. Tässä on sitten seuraavaksi. En tiedä kyllä yhtään mitään, mutta katsotaan. Patsi. Jotain. Patsi tässä lukee, katsotaan. Ei nyt kaikkia todella tällaisen verran. Kyllä, kaikki vaan naamariin kerralla. Ei varmaan. Sinne vaan. Tässä nyt näkyy, niin vähän tämmöistä kristallimaista rakennetta tästä. Joo. Kyllähän kaikki vaan naamariin. Eli tää on taas tämmöistä jännää kidettä, joissa on vielä tämmöisiä tabletteja. Tabletin näköisiä. Maistetaan. Onpa hyvä, pistää mä kaikki naamaan. Kovin poksuu suussa. Joo, kyllä poksuu. Joku viinirypäle poksu juttu. Maistuu sokerilta oikeastaan. Kyllä. Joo, tämä on tosi hyvä. Jatkoa. Mun mielestä se ei ole oikein luonnetta, niin ei kyllä etu uudestaan hommassa itsellä. Vapaati ämpärillinen kajakki ja virallinen tuomio. Niin hyvä, että lisää vaan. On koko. Paukkuu vieläkin kitaalaa. Haistaako tätä vanhaa tuttua? Oho. Joo. Näin kaupassa, että olisi salmiakkia tarjolla. Ei ollut salmiakkia. Oi rikkutauko. Pehmiä. Hyi helvettiläinen. Tämä on. Tää on aika tunkkasia. Se niinkö valtaa suun. Aina niinkö ämpärin pohjallinen. Kajakkeja. Ei jalko. Ei jalko. Täällä on sitten seuraavaksi. Metal Slime. Näistä saa kyllä expaa aika lailla. Tässä on sitten kyytipoikana tämmönen juoma Life
Lifeguard. Näkyykö tää kunnolla, mutta siinä se on. Aika viileän näköinen. Viileän näköinen paketti. Joo, lisätutkimukset osoittaa, että mä onkin purukuvia, että ei ihan vielä maistunut. Joo. Katsotaanpa. Sitten meille suositeltiin tämmöstä umeboshia. Näytäpä Aleksi sinne mitä. On tommosia Nyyttejä. kuivaneen luumun näköisiä juttuja. Ei tietoa mitä ne on. Pieniä arvauksia voi olla itse kelläkin. On tiukasti paketissa. No vaan hyvän merkki. Katsotaanpa sitä. Pitänyt eristää niinku Surströmmingin. Ei jumalauta. Kattokaa. Täällä on joku kivi, se ei varmaan oo syötävä. Kokeillaan. Joku huoli ulkona, mutta Tämä on kyllä... ei muuta kuin suuta kohti vaan. Älkää helvetti, laittako tää suu. Tämä on todella sellainen pehmeä kostea nyytti. Helvetin suolainen. Ei jatkoa. Tää Suuströmin kyllä niinku kohtas vertasensa. Kyllä minä taistelen tuon loppuun. Ei ikinä mitään enää tollaista, kiitos. Kuka helvettää suosit? Tää on niinkö pistäis pehmiä suolekin kyllä. Joo. Ei jatko. Joo, ei kyllä ikinä. Onko meillä seuraavaksi? Ammussalti suolatikkuja. Oli kyllä melkoinen Huustoa suu seuraavaksi. joo, kyllä tässä tätä lifeguardia kohta tarvitaan. Näkyisi jonkunnäköistä malketta olevan kiinni. Mä en tiedä, pitäisikö tässä olla suolaa, koska tuon äskeisen jälkeen mä en maistanut mitään. No. Vähän niin juureksilta maistuu. Tämä on niillä mäkkärissä ranskaa siellä. Tää on niinku Suolattomia vanhoja mäkkäriä. tää on salaatin makuinen. Okei. Joo, no niin vähän hampulaa. Vähän mauttomia ehkä. Tonna hyvä joku. Nyt mä en muista tätä. Mä tämän voi suositella kyllä, joo. Tuo kiinni. Kyllä se maku jäi kummittelemaan sitä suolasta luumuista. Tuo on semmonen joku Hartwallin joku päärynää. Vähän kovemmilla hapoilla. Päärynä ilmoista tulee mieleen. Mutta onhan tuo nyt huomattavasti tyylikkäämpi pullo. Ja eessäkin toiseksi on nopeasti pullo. Niin Sallu jotain näistä saa ottaa. Joo, nää on maistakaa teille. Minä olen jo maistanut. Tää on hyvä makuinen, mutta siinä on semmonen yllätysefekti. Tää on vihreä. Näytäkää se on. Tää on ainakin niinkö, tässä vihreässä on tämmönen vesimelonin kuva. Punaisessa on omenaa. Ilmeisesti oletan. Ja latasessa appelsiini.
Ja tässä on tämä paketti tälle. Eli nämä on tämmösiä, niinku tuosta näkyy alhaalta. Nämä on vähän niinku kuumia kumpuja. Tai eläin, mitä näitä kulkuskarkkeja onkaan Suomessa. Mutta näissä ei oo salmiakkijauhetta sisällä, vaan nämä on soodakarkkeja. Eli näissä on happoa. Vähän niinku hiilihappoa täällä. Välittömästi tuntuu kielellä. Niin, nämä on aika jännän tuntuisia, mutta ihan hyvän makuisia. Mutta hyvin jännää tunnetta. Ja vähän niinku kuplii suussa. Ja sen takia mä sanoin, että otetaan nämä viimeisenä, koska tää vähän tututtaa kielen, jos näitä enemmän ottaa. Se on kyllä kokista. Joo. Tää on semmonen suosittelen, että jos tykkää kovista karkeista, niin tämä on hyvä. Koko ajan vähän kirpeitä ehkä. Joo. Ja monta eri makua. Se on aina plussaa. Tuntuu, että kaikki tämmöiset yllätysjutut on vähän kirpeitä. Suolat ja... No, mutta joo. Vieläkö te maistatte? No joo, maistaa vielä siitä. Joo. Rajonin kaupasta löysin tämmösiä. Ne on softdrinkkejä. En tiedä yhtään millaista on. Mitä maistuu. Kohtaan lähden. Ja tämänkin jälkeen otetaan sitten metallislaimia. Ei minkäännäköistä aromia nosta. Muistatko ravista? Se on hapokasta juomaa. En kyllä osaa sanoa, että miltä se maistuu. Sangaria. Ei sangria vaan. Ei se kyllä maistu millään. Vähän kuin limua, mutta ei oikein mitään vahvaa makua. Paska. Niin kuin laimet Spriteen. No joo, ei. Tosi neutraali maku. Eikä happujakaan ole paljon. Joo. Se on sokeria. En kyllä tunne mitään enää sulla. Se voi ehkä olla. Joo, no niin, loppuun vielä metallislaimit ja... Lampiankaan. Hilpeissä pakkauksissa. Hei, täällä on yllätys. Katsotaan. Voitettiinko me jotain? Varmasti. Normaalisti slaimilla on punainen suu. Tässä ne on musta. Näettekö? Tää kattoo mitä me voitettiin. No, eipä tosta mitään ymmärrä. Maistuu purukumille. Ihan perus. Joo. Purukummi ehkä vähän sellainen salmiakkinen. Joo, ihan hyvä. Takana oli vielä tämmöstä nostalgista ilmettä. Joo. Joo, kiitos. Kiitos tältä erää ja... Kyllä. Ja kannattaa muistaa nämä kaksi artikkelia. Nämä. Oli hyvin kirpiä. Ja sitten tämmösiä luumun näköiset jutut. Että näitä suosittelen maistamaan. Ihan uniikkeja juttuja löytyy kyllä. Joo. No niin, se oli siinä.